tämä lauantai, tämä tykkii harvinaisen paljon pakkasta täällä. 10.5 astetta pakkasta. Kello on 20.08. Lauantai päivä siis. Joo. Mikäs toi nyt sitten olis? Olisko se 19. päivä? Joo, 19. päivä tammikuuta. Harvinaisen paljon pakkasta. Joo. Sitten laittaa puhaltaa vielä kunnolla, kun sieltä tulee niin hemmetin kylmä. Kyllä tää täytyy tää auto kunnon lämmittää. Joo, eilenkään sit tullu kuvaamisesta mitään. Lähdin sinne Ruotsin pyhtäälle kuvaamaan, ajattelin droonilla vähän kuvata, mutta yllätys. Ohjaimen kun laitoin päälle ja sit mä ihmettelin näytöltä, kun se näyttää nolla. No saamari oli ohjaimesta akkuloppu, eikä mulla tietysti autolaaturiin. Autolaaturiin, mä en oo varma, onko mulla edes siihen autolaaturiin. Ei taida olla. Mä en oo varma, tuliks siinä edes autolaaturiin tulla ohjaimelle. Siinä ohjaimessa onkin erilainen pää kuin normaalisti. Noissahan on toi USB-pää. Tässä pää ei olekaan, kun siinä onkin normaali tommonen pyöreä pää. Mä en tiedä, voiko tietokone laturilla on. Mutta joo. Se nyt oli sitten koko viime yön latauksessa se ohjain. Seuraavaa koitosta sillä. Mennään. Joo, täytyy mummille mennä tekemään lumityöt. Puita hakemaan. Nyt on sen verran pakkasta, että kyllä se on taas se pieni parakkirakennus on taas kyllä niin kylmä, että puita kyllä varmaan menee 3-4 kassia, täytyy hakea ainakin puita. Joo. Kylläpäs tuli taas pimeetä tähän kohtaan. Joku ei ollut katuvaloja tuossa yhdellä vähän. Sinnekin meni joku heti töihin. Joo. Hyvä kelihän täällä muuten on. Tie näyttää kuivalta ja joo. Vähän lämmitellä tuota konetta, niin sen jälkeen vasta laittaa toi puhaltaa tänne kabiiniin. Saa nyt tai puhaltaahan se kabiiniin joo, mutta ikkunoille nyt aluksi. Joo. No on se tietysti hyvä tää kunnon pakkane, ettei ole vesisadetta. Loska räntäkeliä, ja ne on inhottavia. Joo.
kierteli tuolla Kouvolan seudulla, niin siellä oli parikymmentä astetta alkoi pakkasta. Se oli vähän niin, sitten mä katsoin auton mittariin, niin toi lämpötilamittari, niin sehän on normaalisti 90, siis se tippui 70 ja alle. Tuli pakkanen koveni, niin se oli vähän pelottavaa. Sitten se tuli taas normaalit lukemille, kun lauhtui, niin. Mä en tiedä paljon tuo pakkaskestävyys on tuolla jäähdytysnesteessä. Onko se nyt sitä 20 astetta? Sitä nyt ei varmaan ihan niin ole huomioitu. En mä nyt ollutkaan varautunut, että siellä 20 on. Mut toisaalta, vaikka olisi 30, niin se alkaa niinku lämpö tippumaan jostain syystä. Nyttäkään jo vielä, se on vähän yli 50. Toi lämpötila, mä oon nyt Petikon kohdalla. Kyllä se jonkun aikaa kestää, että se nousee tonne 90. Joo. Hyvä keli muuten tässä. Pienen flunssa päällä, toivottavasti ei tule sitä, mitä ne nyt on sitten ottanut taas niitä rokotteita, mikä influenssa se nyt on taas, mikä pyörii. Kyllä täällä muutama auto menee. Pitänyt huolta, kun 50-senä vielä pystyy. Luulisin, että siellä tulee lämmin siellä kabiinissa. Olen nyt varmaan ajanut jotain koko aika. En mä nyt usko, että se muuten. Eihän se, jos olisi pelkästään sipsejä syönyt, vaan lähdynyt sohvalle. Niin. Joo, ja sitten se on se vissiin Mihail Schumacherin poika, niin sehän on lähellä sitä Ferrari-pestiä. Saa nähdä, että onko isänsä poika vai ei. Saa nähdä. Mutta onhan se Mihailin ajolta muuttunut toi formulasirkus aika lailla ja autot on muuttunut. Ja kohta mennään varmaan sähköpeleillä. Mistä sitä tietää? Ilmastonmuutosta suojellakseen. Tuonhan ne Formula E:tkin on vissiin jossain, mun tietääkseni. Jotain sarjaa, niilläkin ajetaan. Nyt tuli muuten sellainen olo, että kun tuo pakko ottaa paperiin. Järkyttävä olo. Ei voi ikkunaa avata, kun on niin paljon pakkasta, että ja
sähköllä, sit se ottaa mennä rikki. Jostain autosta joskus meni ton takia. Meni pakkasella avaamaan, niin meni se moottori. Toinen vaihtoehto, että se irtoo se... Lasi voi irtoa siitä kiskosta. Se on taas kans paha juttu. No niin, nyt on 70 astetta jo lämmintä. Pikkasen lämpenee. Nyt ollaan Jumbon kohdalla. Vauhtia. Joo. Tasa 10 astetta pakkasta. Hei hei. Ajaks tää nyt 80 vai ei? No nyt se kaasuttaa vähän. Mä ajattelinkin hetkinen. No joo, ja tää tuli tähän väliin kyllä niin hienosti, että joutuu jarruttaa. Mä en ymmärrä, kun ne tulee tollasiin väleihin. Miksi se sitten jarruttanut tai jotain? Tulee tohon väliin, niin sitten se lisää riskiä taas. Perällä jo riskit kasvaa. Mä en kyllä ymmärrä tommosia autoilijoita, mitkä tulee tohon niin ahtaaseen väliin, että se on justiin periaatteessa toi turvaväli, niin sitten siihen tullaan. Katso eilen taas, kun tuonne Lappeenrantaan päin ajoin, niin kyllä oli niin järjettömiä ohituksia siellä Hamina Taavetti-tielläkin, että pilkko pimeässä ihan jäinen tie, niin siellä vaan painellaan. Niin ihan käsittämättömällä riskillä vaan vedetään ohi. Kyllä ei henki maksa mitään näköjään. Biltema. Siellä ei olekaan tullut pitkä aikaa käytyä Biltemassa. No ei ole kyllä mitään semmosia asioita kanssa, mutta tuli vaan mieleen, että Motonetti on nyt tullut käytetty aika ampeen. Ennen tuo Biltemassa tuli käytyä aina. Ja ehkä se lämmittelee koneen, no yllätys, että se oli virolainen. Virolainen. Ne on rakennusmiehillä on kiire. Mä tiedän, onko siellä kotiin kiire vai? Ehkä ne menee aamulautalla. Sitten tulee taas sunnuntai-iltana tulevat taas takas tai maanantai-aamu. En mä tiedä, miten noita Viron kilpiäkin niin paljon Suomessa näkyy. Onko se kaikki niinku tilapäisen, koska eihän ne saa asua täällä. Ainakaan ei noilla Viron kilvillä saisi niinku... Koska Virossahan ei ajoneuvovero ole ollenkaan, mun käsittääkseni. Sehän olisi verottaja huijaamista, jos ne täällä ajelisi. Tai asuisi. Mitä mittarit näyttää. Ilma on 11 tie 10. No tää näyttää just 10. Se on kun se anturi on tuolla vissiin puskuri, etupuskuri jossain siellä. Tietähän sen mittaa. Jos tuossa lasissa olisi yläreunas jossain tai tuolla katolla joku, niin se varmaan näyttää sitten enemmän. Alkaa vähän lämpenee, niin on ihan hyvä homma. Joo. Hakkila Heikin laakso.
Siitähän niitä vaaratilanteita tulee, kun ei käytetä sitä vilppua. Näyttänyt pitkään, että mitä ne rakentaa tuohon. Mikä vastapäätä, joku tosi iso rallihan tulee. En tiedä mitä näkö tuolla. Olisi varmaan kyltys, mutta kun en mä jaksa. Pitäisikö tuolla käydä kattomassa? Siinä mennään. Korotetulla katolla verohelpotuksia. Korotetulla katolla. Ja sit ilmanvastus kyllä lisääntyy ja polttoaineen kulutus lisääntyy, mutta sit verot alenee. Se voi olla plus miinus nolla. Hyvinkin. Joo, ei tää mun mielestä varmaan mitään. Kyllä se varmaan tie on aurattu, mutta ei se varmaan mitään muita lomitöitä tehty. Kämppä pitkään tyhjänä. Mä ihmettelen, miksei tuo kukaan muu. En tiedä, onko se omistus. Omistus vai vuokrakämppä? Nyt ollaan Jakomäen kohdalla. Jakomäen kohdalla. Koira on ulkoiluttanut varmaan liikkeellä. No justiin kun pääsin sanoa, niin siellähän yksi menee. Yksi menee sinne. Hienosti se meni lumihangesta tuonne mäelle ulkoiluttaa koira. Sehän on pakko lähteä, kun on koira, niin sehän on pakko lähteä säässä kuin säässä. Ei siinä ole paljon vaihtoehtoja. Kissa on paljon helpompi. Kai niitä jotain kissojakin ehkä ulkoilutetaan, mutta en mä nyt tiedä niin kuin ihan. Ja se nyt on sama asia kuin koira missään nimessä. Täällä on muutamia ihmisiä. Täällä on taas toinen koira ulkoiluttaa. Kyllä tää on aika... jo ulkona niitten kanssa. Se meni kyllä kolmella jalolla tää. Täällä oli vissiin yksi jalka paketissa, jos mä en väärin. Aika hurjaa touhua tuo. Se on sama kuin ihminen laitetaan yhdellä jalalla. Olisi
voi olla kyllä kylmä noissa tommosissa kaarinalleissa. Joskus tuolla Tattarisuolla me käytettiin skeittaamassa sellaisessa, niin se oli semmonen, mikä hävitettiin sen. Kyllä siellä oli kylmä. Kaarihan oli se vähän hyvä puoli tietysti, ettei lunta sadaa muuta, mutta se oli niin kylmä iklo kyllä se kaarihan oli. Mutta eihän siihen aikaan ollut mitään. Nykyäänhän on vaikka missä. On skeittihalleja. Kaiken maailman activity parkkeja sun muuta. Ei silloin 90-luvulla, 80-90-luvulla ollut mitään. Vielä. Ristin sielua. Joo, kyllä ne nyt sit Malmin kentästä taas teki päätöksiä, että ne vanhat rakennukset suojeltais tai suojillaan. Ja sitten kauppoja tai muita niihin niin kuin sitten voisi tulla. Voisi kuvitella, että joku K-marketti tai S-marketti yrittää tulla varmaan. Voisi kuvitella. Katsotaan täällä, ajetaan täällä, katsotaan olisiko täällä mitään. Olisiko täällä mitään kuvattavaa nyt tuolla normikameralla. Otin senkin mukaan. Tietysti muutama. Miten hemmettiin tää on? Mä ajattelin, onko tää suljettu. Miksi tähän on laitettu täällä? En tiedä. Ihmeellistä. Täällä mitään kuvattavaa. Täytyy nyt ottaa kamera kumminkin esille valmiuteen. Kyllä nyt tiedä, onko täällä mitään kuvattavaa. Voihan mä yrittää vähän kuvailla. Tietysti oikeastaan muutama kuva ottaa.
Muutama kuva tuli nyt otettua, mutta en mä nyt tiedä, oliko tuossa mitään hyötyä. Joo. Mä nyt alan päättelemään tätä ensimmäistä videoa. En tiedä, tuleeko tänään lisää videoita, mutta tää nyt oli lauantai. Kato, tonne on muka päässyt ajamaan. Ihme, ettei oo jäänyt kiinni. Aikamoisella riskillä on kyllä ajettu. Joo. Mutta kumminkin, niin jos ei enempää tuu tänään videoita, niin viimeistään maanantaina tulee sitten videoita. Että mä nyt tätä valokuvailua yritän tässä vähän harrastaa. Mä saisin jotain luontokuvia otettua ja muita. Tässä niin. Mä laitan nyt tämän videon tietysti tulelle tästä heti ja katsoo sitten, ken katsoo. Kyllä mä nyt tiedän, että muutamat teistä siellä katsoo näitä videoita. Joo. Mutta näihin kuvia tunnelmiin.